Tervetuloa Tampereelle seuraamaan kohta alkavaa Jaguars kautta Crocodiles yhdistelmäjoukkueen Dragonsin ottelua, joka pelaa Steelersia, Kuopio Steelersia vastaan 11 vastaan 11, U11 sarjassa 5 vastaan 5 säännöillä. Ja käynnissä vielä alkulämmittelyt. Ja Jyväskylän ja Seinäjoen porukka tosiaan pelaa vihreissä paidoissa, joita nyt näkyy kuvassa. Ja vastustaja Steelers sitten tuolla mustissa paidoissa. Ja tuomarit puhaltelevat pilliin siihen malliin, että kohta ottelu on valmis alkamaan. Ja molempien joukkueiden kapteenit sinne kolikon heittoon, jossa arvotaan kumpi joukkue aloittaa hyökkäävänä ja kumpi puolustavana kättelyiden jälkeen. Ja kolikoheiton perusteella vaikuttaa siltä, että Kuopio Steelers hyökkää ensin ja Jaguars Dragons puolustaa.
Ja näin Steelersin joukkue valmistautuu hyökkäämään. Aloitus onnistuu hyvin ja sieltä palloa kantaa hyvin keskushyökkääjä numero 17, joka karkaa paristakin taklauksesta, lopulta hänet Dragonsi 27. Otso Tuominen pysäytti. Mutta hyvä alku Steelersiltä. Ja maalialueen raja on tuo valkoinen, jossa näkyy oranssit korkeimmat tolpat, niin noin 10 jaardia matkaa. Ja jälleen Steelers 17 tulee. Aivan maalialueelle etenee, mutta komealla juoksulla pääsee lähelle Dragonsin maalia. Ja nyt pelirakentaja pitää itse pallon ja juoksee maalialueelle asti. Ja numero 17 pallon kantaja jälleen. Elikkä siitä Steelersille 6 pistettä ja nyt joukkue saa yrittää 2 pisteen arvosta lisäpisteyritystä. Ja lisäpisteyritys onnistuu myöskin jälleen pallon kanteen numero 17. Jossain kohtaan taisin mainita, että hän on keskushyökkäjä, mutta ainakin pari viivistä yritystä hän pelasi relin rakentajan paikalla. Ja juoksi itse pallon maaliin. Sitten Dragonsi ensimmäinen hyökkäysvuoro. Eli nyt vihreä Dragons hyökkää ja musta Steelers puolustaa. Ja siinä yritetään tuollaista reverse-peliä. Pallo kuitenkin putoaa kentän pintaan ja tullaan takapakkia tuolla pelillä. Nyt juoksu pelillä, mutta Steelers hyvin pysäytti. Pari jaardia eteenpäin. Nyt se reverse-peli onnistuu paremmin, mutta Steelers puolustus tarkkana taklaamassa noin 4 edityn jaarin jälkeen. Vuorossa 4. yritys. Tällä yrityksellä pitäisi sitten päästä 10 jaarin matka täyteen. Tai muuten Steelers pääsee hyökkäämään noinkin läheltä. Ja nyt pelirakentaja Tuomas Finnilä pitää pallon itse ja juoksee tarvittavan matkan uusiin yrityksiin ja juoksee pallo aina maalialueelle asti.
6 pistettä Dragonsille. Nyt kun ollaan tuossa lisäpisteyrityksessä, saattaa olla, että kameran kulmaa hieman tuo Sainzin sininen teltta tuossa blokkaa, mutta koitetaan kertoa tästä huolimatta, mitä kentällä tapahtuu. Siellä Dragons koittaa juosta palloa, lisäpistettä sisään, mutta tällä kertaa taidettiin jäädä tuosta maalialueelta, ei ylittynyt, joten Steelers johtaa 8-6 tätä ottelua. Ja nyt tosiaan pisteiden teon jälkeen Steelersin vuoro hyökätä. Nyt aloitussyöttö vähän korkea. Pelirakentaja saa sen kiinni, heittää palloa ja täysin vapaana on siellä Steelersin pelaaja numero 5, joka heti ensimmäisellä pelillä pääsee iskemään touchdowni Steelersille tauluun. Siellä taitaa laitahyökkääjä nopeus hieman yllättää Dragonsin puolustuksen. Tällä hetkellä tilanne tosiaan sitten 14-6. Steelersin hyväksi. Steelers saa vielä 2 pisteen lisää pisteyritystä koittaa. Ja nyt tuo aloitussyöttö epäonnistuu ja samalla epäonnistuu myös lisäpisteyritys. Elikkä 14-6 tilanteessa jatketaan sitten Dragonsin hyökkäysvuorolla. Ja Dragons aloittaa hyökkäysvuoronsa. Ja jaardi 2 juoksupelillä eteenpäin. No, puolisen jaardia. Heittopeliä ja pelirakentaja heittää pallon numero 17, mutta aivan ei jää tällä kertaa näppäihin tuo. Hyvä heitto. Ja edessä 3. yritys. Heitto peliä ja heitto lähtee ja aivan ei jää taaskaan heitto kiinni. Joten edessä 4. yritys ja viimeksi samanlaisessa tilanteessa pelirakentaja Finnillä nappasi itse jalat alle ja juoksi touchdownin. Katsotaan onko tämä keinovalikoimassa jälleen kerran. Nyt aloitussyöttö rähmätään, mikä tarkoittaa sitä, että yritys
epäonnistuu siihen ja Steelers pääsee hyökkäämään todella läheltä tuota Dragonsin maalialuetta. Ja nyt juoksupeliä Steelers koittaa. Ja hyvin takotaan Steelers pallon kanteen nyt takakentälle. No, tällä kertaa numero 17 oli sille keskushyökkäjän paikalla. Taitaa vaihdella välillä keskushyökkääjäksi ja välillä pelirakentajaksi. Pääsääntöisesti hän on kuitenkin palloa kantanut. Ja nyt heittopeliä. Ja hyvä heitto sieltä tulee. Numero 2 ottaa pallon kiinni. Ja etenee hieman kiinni jälkeen. Ja edessä 3. yritys. Eli tuosta noin 3 jardin, 2 jardin päässä maalista. Siellä 2 yritystä Steelersillä. Siellä vielä hieman luntataan, mikä peli olikaan kyseessä. Ja 17 juoksee pallon kanssa itse ja pääsee maalialueelle. Tilanne siis 26 Steelersille. Ja Steelersillä mahdollisuus vielä kahteen lisäpisteeseen. Ja juoksulla niitä haetaan niitä pisteitä. Ja taitaa riittää kyllä. Numero 17 kaatuu pallon kanssa maalialueen yli. Maaliviiva yli ja 22-6 johto Steelersille. Ja Dragons hyökkäys. Ensimmäinen yritys. Ja nyt tällä kertaa ensimmäisellä yrityksellä hyvä juoksupeli. Siellä päästään 4 jardia eteenpäin. Täällä mies ja iPad setupilla on vähän hankala nähdä pelinumeroita tuolta, niin tästä johtuen ei jokaista nimeä pysty kertomaan aina. Heittopeliä. Löytyy vapaata laitosäkkää ja etsitään. Ja vapaana on, mutta tällä kertaa heitto aivan sinne asti lennä. Edessä siis 3. yritys ja
Tulee 6 jarria uusi. Heittopeliä. Ja pallo ilmaa. Ja hieman liian pitkä hetki. Tai liian hidas juoksu, kuinka pääsen haluakaan ajatella, mutta joka tapauksessa lopputuloksena epäonnistunut heitto. Ja heittopeliä tällä kertaa Pelkäntä Kimmi laittaa itse jalat alleen ja katsotaan vielä tuomarin merkeistä. Kyllä, uudet yritykset tulee. Eli tuo 10 jaarin matka juostaan täyteen ja uusi ensimmäinen yritys Dragonsille. Juoksupeliä. Ja hyvin vaihdetaan suunta, missä tilaa ei ollut, mutta tila löytyy toiselta puolelta ja numero 17 komeasti kantaa palloa eteenpäin hyvin lähellä Steelersin maalia. Tuollainen 4 jarria ollaan maalialueesta. Juoksupelillä jälleen. Tiukka on vääntö. Aivan ei ylity maalialueen rajaa, mutta noin jaarin päässä ollaan. Hyvä 3 jardin siivu tuli siitä. Ja sieltä Teltan takaa peli kohta kääntiin. Mutta taitaa siellä aloitussyöte aikana jotakin tapahtua. Ja 3. yritys lähdössä liikenteeseen. Tällä kertaa heittopeliä haetaan, mutta Steelers katkaisee syötön. Ja siitä jää Dragonsilta pisteet tekemättä. Steelers nappaa heiton kiinni. Pääsee hyökkääväksi joukkueeksi. Tosiaan tuo sininen teltta tuossa hieman blokkaa nyt näkyvyyttä. Hyvin läheltä omaa maalialuetta leutuu Steelers lähtee liikenteeseen. Aloitussyöttö lentää suoraan keskushyökkäjän näppäihin. Mikä ei näyttänyt suunnitellulta, mutta joka tapauksessa sieltä hyvän siivun saa Steelers juoksupelillä aikaiseksi. Ja uudet yritykset sille tulee juuri ja juuri.
Ja tällä kertaa juoksupeliä, mutta hyvin on siellä numero 27 Otso Tuominen taklaamassa. Toinen yritys ja noin 11 jaardia uusiin. Ja heittopelillä. Ja komea koppi. Tuomas Pinniläkän taklaamassa. Mutta sieltä numerolta 5 jälleen, joka teki myös se ensimmäisen heitto tai kiinnittö touchdownin. Jälleen iso heitto pelissä otettu koppi. Ja nyt numero 17 itse, mutta tällä kertaa hänet pysäytetään hyvin aloituslinjassa. Steelersillä toinen yritys. Heitolla lähdetään hakemaan. Ja numero 2 ottaa kopin ja tekee touchdownin. Hyvin on Steelers heittänyt numero 5 pitkiä palloja ja numero 2 sitten vähän lyhyempiä. Isolla onnistumisprosentilla heitot onnistunut kuopiolaisille. Ja lisäpisteyritys. Ja menee taas suoraan numerolle 17 tuo aloitussyöttö. Ja lisäpisteyritys epäonnistuu. Hienosti käy Dragons hänet taklaamassa tällä kertaa. Sitten tarvitaan hyviä onnistumisia Dragonsilla tällä kertaa hyökkäyksen puolella. Ja ensimmäinen yritys tosiaan tällä hyökkäysvuorolla. Juoksupeliä. Pallo putoaa. Katsotaan kummalle se pallo jää. Ja Steelers saa napattua pudonnen pallo ja pääsee hyökkäämään. Eli musta Steelers taas hyökkäävänä joukkueena ja vihreä Dragons puolustaa.
Ja heitto pelillä. Tällä kertaa heitto ei onnistu. Putoaa maahan. Siellä myöskin tuomarin keltainen liina kentällä ja hyökkäävällä joukkueelle rangaistus siitä samalla tulee. Se tarkoittaa, että nyt tuo ensimmäinen yritys uusitaan, mutta rangaistuksen jälkeen matkaa uusia yrityksiä, mikä on aivan lähellä tuota maalialueen rajaa myöskin ja 15 jaardia. Käytännössä ensimmäinen yritys ja 15 jaardia maaliin. Ja juoksupeli. Ja numero 17 pallon kanssa juoksee suunnilleen 4 jaardia ennen kuin hänet taklataan. Ja tässä ajassa tulee myöskin aika lisää ilmeisesti. Vai oliko 2 minuutin varoitus puoliaikaa? Jostain syystä kello kuitenkin kävi katki. Ja Steelers hyökkää, toinen yritys. Ja tällä kertaa pallo putoaa. Steelers taitaa se saada haltuunsa, jolloin kolmas yritys tulee tuolta Steelersille pallon putoamispaikasta tai pallon peittopaikasta. Jälleen on sellainen reilu 15 jaardia, 16 jaardia tuonne maaliin, kolmas yritys lähdössä. Ja itse pitää pelirakentajan pallo hämää laitahyökkääjälle juoksupeliä ja juoksee maaliin asti. Siellä hyvin hämätään tuolta juoksupeliä tuonne laitahyökkääjälle, mutta pelirakentaja pitääkin itse pallon ja juoksee oikealta maaliin asti. Ja pelirakentaja pitää pallon ja juoksee itse maalialueen asti tällä kertaa. Numero 29 oli tuo pallonkantajan numero. Ja Dragons hyökkääväksi joukkueeksi vuorosta. Ja tuollainen 1 jaari taitaa tulla juoksupelillä eteenpäin tämä yritys.
heittopeli, paitsi pelirakentaja pitääkin palloa itse käsissään. Ja nyt siellä taidettiin viheltää peli poikki. Jos tuossa äsken oli tuo 2 minuutin varoitus, niin saattoi olla, että meillä nyt voitti puoli aika. Steelers siis aika selkeässä johdossa siellä, jotenkin numerolla 17. Juoksupeli on kulkenut välillä, keskushyökkääjä välillä pelirakentajan paikalta ja heitot, varsinkin numerolla 5 on toiminut todella hyvin Steelersissä. Sieltä on löytynyt nopeutta ja kyky ottaa palloa kiinni. Dragonsilla hyviä väläytyksiä, pitkiä palloja, mutta aivan ei ole ollut ajoitukset kohdillaan pelirakentajan laitahyökkäille. Niistäkin peleistä vastaavasti, kun Steelers sai niitä onnistumisia, olisi ollut hyvät mahdollisuudet myös Dragonsilla kartuttaa pistetiliä, mutta ihan ei ole ajoitukset ollut osunut kohdilleen. Steelers Dragonsin juoksupeliä vastaan hyvin puolustanut, mutta siinä varmaan ne isoimmat erot tuosta ensimmäiseltä puoliajalta.
Ja pikkuhiljaa toinen puoli aika valmis alkamaan. Ja Dragons aloittaa tämä toisen puolen ja vuorostaan nyt sitten hyökkäävänä joukkueena. Puolia ei näköjään vaihdettu, samoin päin joukkueet ovat. Eli Dragons Jaguars ja Crocodilesin yhdistelmäjoukkue hyökkää vasemmalta oikealle vihreissä asuissa. Ja heitto pelillä. Tällä kertaa heitto ensin on pompata joukkään kädestä, mutta sitten se pomppaa numerolle 47. Pietari taitaa olla numerolle 47, joka saa tuo pompusta pallo kiinni ja kuljettaa sen maalialueelle saakka. Tämä puoli aika lähti erinomaisesti käyntiin. Hieman tuuria, mutta tarkkaa loppuun asti pelaamista ja siitä pallo kiinniotoksia maaliin. Ja lisäpisteyritys. Ja heittopelillä haetaan. Juokstaa kuitenkin itse pallon kanssa ja maaliin asti menee tuo juoksu. Tuomas Finnillä 2 lisäpistettä vielä taululle. Dragonsilla nyt 14 pistettä. Ihan pysynyt laskuissa mukaan. Kuinka monta Steelers tuossa ekalla puoliajoilla teki, taisi johonkin 30 hujakoille asti päästä. Mutta sieltä tosiaan Steelersilläkin hyökkäyksessä niin aika selkeät vahvuudet, että jos Dragons saa sieltä numeroon 17 ja 5 napattua, niin puolustuksessakin voi olla aivan erilainen toinen puoli aika. Katsotaan miten käy. Ja aloitus on pitkä, mutta se saa haltuun ja hyvällä juoksupelillä sieltä Steelers tulee. Ja vieläkin jatkaa numero 17, kunnes hänet lopulta taklataan uusiin yrityksiin. Tuo juoksu kuitenkin yhsi ennen taklausta. Ja näköjään siinä vielä ilmeisesti lopussa pallo rähmätti ja sen jälkeen joku sen Steelersistä vielä peitti, eli se ei tuohon. Ja nyt sitä vielä veivataan siellä palloa hieman. Katsotaan nyt mikä se lopullinen paikka oli. Kyllä se, niin kuin aluksi luulinkin, niin siihen taklauksen peli päättyi. Eli Steelersille ensimmäinen yritys tuosta ja tällä kertaa numero 12 heittää palloa ja löytää numero 2. Lyhyellä heitolla jälleen numerolle 2. Ja hyvä koppi sieltä. Samantyyppisiä pelejä Steelers pelaa, mutta mikä siinä on pelatessa, kun ne toimivat. Tuollaista lyhyttä uloskuvaa numerolle 2 ja pidempiä palloja numerolle 5. Hyvällä prosentilla on Steelers noissa onnistunut. Tällä kertaa juoksu numero 17, mutta sinne tulee taklaamaan häntä. Vieläkin pysyy jaloillaan, kunnes sitten loppujoukkue tulee auttamaan. Yksinään on häntä vaikea saada takluttua, mutta pelijoukkueena takletaan.
Sieltä 17 juoksee. Ja tällä kertaa juoksee maalialueelle asti. Vikkelä on kaveri. Ja lisäpisteyritys Steelersille. Juoksupeli numero 17 ja maali tai lisäpiste onnistuu. Ja Dragonsin hyökkäysvuoro alkamassa. Heitto peliä. Ja heitto lähtee. Tällä kertaa epäonnistuu. Toinen yritys ja 10 jaardia matkaa. Tällä kertaa juoksupeli. Ja hyvä siivu sieltä juoksemalla. Numero 47. Tuo pallo eteenpäin. Vielä tommonen 6-7 jaardia matkaa tuohon uusiin yrityksiin. 3. yritys lähdössä. Heittopeli. Nyt Tuomas Pinnillä pitää pallo itse käsissään ja juoksee ainakin uusiin yrityksiin asti. Uudet yritykset sillä juoksulla tulee ja vähän tulee ekstraakin. Dragonilla ensimmäinen yritys. Heitto pelillä. Ja itse juoksten Pinnillä lähtee ja hyvin juokseekin ja juoksee touchdowni. Touchdown Dragons. Dragonsilla nyt 20 pistettä kasassa ja mahdollisuus 2 lisäpisteeseen tällä seuraavalla lisäpisteyrityksellä, joka tulee taas tätä sinisen teutan takaa. Koitetaan kertoa, että mitä siellä tapahtuu. Ja tuolla reverse-pelillä yritetään, vieläkin on peli käynnissä. Saadaanko siinä ja siinä, pudotetaanko maaliviiva yli vai ei. Nyt on tuumista senteistä kiinni.
Ei aivan riitä tuolla pudotuksesta huolimatta tuo 2 lisäpisteeseen. Komea maali kuitenkin sitä ennen. Ja Steelersin vuoro hyökätä. Katsotaan, onko Dragons löytänyt vielä aseita Steelersin puolustuksen pysäyttämiseksi. Olisi komea saada stoppi aikaiseksi. Komeasti on Steelers onnistunut hyökkäämään. Heittopeliä haetaan. Ja numero 2 tällä kertaa pitkä kiinniotto. Ja siellä heilahtaa kertaheitolla kirjaimellisesti tuonne Dragonsin päähän tuo Steelersin hyökkäys. Ja alta 10 jardia matkaa maaliin. Juoksupelillä numero 17 tulee ja pääsee tällä maalialueelle asti. Ja 17 myös lisäpisteyrityksessä hakee ja pääsee maalialueelle asti. Hyökkäyksen puolella Dragons on nyt saanut parina viime vuorolla onnistumisia. Toivotaan, että hyökkäyksen puolella peli jatkuu taas hyvä. Heittopelillä haetaan ja lähellä on, että heitto onnistuu siellä. Kuitenkin hyvin Steelers-puolustaja paikalla, joka kiinni ottaminen. Puolustaja olisi varmasti onnistunut nyt siellä Steelers-puolustaja paikalla ja saa maahan lyönnin aikaiseksi. Ja heittopelillä haetaan. Pitkä heitto, mutta aivan ei se taaskaan näppäihin jää. Tuo voi olla osittain myöskin taktiikka, että noita pitkiä heittoja haetaan, vaikka ei ne onnistukaan, niin se saattaa olla, että sitten sillä juoksupelille avaa sitten tilaa, jos kaikki puolustajat pudottaa kovin syvälle. Tällä kertaa pallo kuitenkin jää Steelersin syötön kakkoksi, jos aivan oikein näin. Vieläkin sillä vähän väännetään, kuka sen pallon saa loppujen lopuksi tuomaristossa. Yksi ainakin näyttää, että Steelers sen olisi napannut. Ja Steelersin hyökkäys pääsee siitä kohtaa sitten kentälle.
pitkissä heitossa on tosiaan sellainen riskinä, että se puolustaja sinne ehtii väliin sitten, kuten justiinsa tässä kävi. Steelersi. Hyvin pelannut hyökkäys omaa ensimmäiseen vuoroonsa. Ja heittopelillä haetaan tällä kertaa numero 2 kuitenkin. Ei saa palloa kiinni ja toinen yritys lähtee tuosta samasta paikasta, mistä ensimmäinenkin. Ja toinen yritys ja 10 jarria uusi. Sieltä komealla pitkällä heitolla haetaan numero 39 tällä kertaa. Ja jälleen tuo heitto epäonnistuu. Mikä tarkoittaa, että Steelersillä edessä on 3. yritys ja 10 jardia. Ja heittopelillä haetaan. Nyt se menee sellaisen ruuhkaan, että sieltä ei kiinniottoa synny. Joten edessä 4. yritys. Saa nähdä, pelaako Steelers tämän 4. yrityksen vai luopuvatko he pallosta. Sen verran iso johto on Steelersillä, että voivat kyllä halutessaan varmasti riskilläkin kokeilla tuosta uusia yrityksiä. Ja pelaamaan sieltä joukkue lähtee viimeistä yritystä. Ja juoksupelillä sieltä ensimmäisen taklauksen Steelers-pelaaja murtaa, mutta toinen taklaus pysäyttää ja siitä kohtaa Dragons saa nyt stopia aikaiseksi hyvää Steelersin hyökkäystä vastaan. Ja Dragons pääsee hyökkääväksi joukkueeksi tuosta kohtaa, mihin pelaaja takuttaa. Heittopeliä haetaan. Pelirakentaja Finnillä juoksee itse. Karistaa yhden taklaajan siinä kintereltä. Ja juoksee maalialueelle asti. Touchdown Dragons. Jos on juossut hyvin Steelersin numero 17, niin hyvin on juossut myös Tuomas Finnillä Dragonsista. Ja 26 pistettä taitaa nyt olla Dragonsilla kasassa. Ja mahdollisuus kaatteen lisäpisteeseen tällä seuraavalla lisäpisteyrityksellä. Ja reverse-pelillä haetaan pisteitä ja nyt taitaa numerolla 87 taitaa Iikka pelata ja hän taitaa tuonne maalialueelle asti päästä ja tehdä lisäpisteet myöskin Dragonsille. Joten jälleen hyvä hyökkäysvuoro Dragonsilta ja katsotaan saako puolustus pysäytettyä Steelersin toistamisen peräkkäin. Se olisi kova juttu.
juoksu pelillä, mutta siellä taitaa Steelers rähmätä. Nyt tuo sininen telta on sijoittunut taas suoraan meikäläisen silmiä ja kentän väliin, mutta rähmäykset taitaa kuitenkin Kuopio peittää ja pääsee tuosta jatkaa hyökkäysvuoroa. Menee kuitenkin 4 jarria tuosta alkuperäisestä aloituspisteestä taaksepäin, eli tommonen 14 jardia on matkaa uusi ja toinen yritys lähdössä. Ja tällä kertaa juoksupeliä koittaa Steelers numero 17, mutta siellä on taklaamassa loistavasti Dragossin pelaaja. Taitaa olla Tuomas Finnilia, joka on puolustuksen puolelle hypännyt. Ja lisää takapakkia sillä pelillä Steelersille ja tuollainen 15-16 jaardia uusia yrityksiä. 3. yritys lähdössä. Juoksu pelillä, mutta siellä tälleen hyvin Dragons taklaamassa ja suunnilleen aloituslinja ehkä puoli jaaria eteenpäin. Pääsee Steelers, mutta sinne aloituslinjan kohtaan taklataan. Ja tällä kertaa Steelers ei yritä tuota 4. yritystä pelata, vaan luopuu pallosta, jolla Dragons sitten aloittaa oman vuoron omasta päästä. 11 vastaan 11 futiksessa tuossa kohtaa olisi lentopotku nähty, mutta tässä U11 ikäluokassa ei noita potkupelejä pelata, vaan tämän lentopotkun sijaan tuomarit siirtää nyt sen pallon tuonne Dragonsin päähän. Siitä lähtee Dragonsin ensimmäinen yritys. Heitto peliä hakee Dragons. Ja heitto lähtee. Ja sieltä otetaan kiinni. Komea koppi. Se on jälleen numero 47. Pietari, joka nappaa tällä kertaa ilman kenenkään muiden pomputteluita pallon kiinni ja tekee maali. Nyt on Dragons saanut peliään toimimaan. Hyökkäyksessä on tullut onnistumisia ja puolustus ottanut 2 peräkkäistä stoppia. Eli jos tuossa ottelu alussa Steelers oli hiukan niskan päällä, niin nyt on Dragons saanut hyvin peliin kulkemaan tässä toisella puoliajalla. Ja lisäpisteyritys. Ja sillä reverse-pelillä haetaan jälleen tällä kertaa sieltä kuitenkin Steelersin puolustajasta. Taitaa olla numero 32 tai 39, ihan en näe tänne asti numeroa, mutta komeen taklauksen käy tekemässä. Ja nyt 2 perättäisen stopin jälkeen haetaan tietysti sitä 3. peräkkäistä pysäytystä, jos siitä saadaan vielä stoppi aikaiseksi ja päästään taas hyökkäämään, niin tästähän saadaan vielä kova loppu matsille aikaiseksi. Ja heitto pelillä Steelers hakee pitkää heittoa numerolle 17. Ei kuitenkaan saa palloa kiinni. Mikä tarkoittaa, että Steelersillä toinen yritys ja 10 jaaria matkaa uusi.
Ja juoksupeliä, ei vaan heittoa. Hamattiin juoksua ja heitettiin. Jälleen haettiin numero 17, mutta Dragonsi onneksi pallo putoaa jälleen kentän pintaa. Tarkoittaa, että edessä kolmas yritys ja 10 yardia. Ja tässä kolmannella yrityksellä nyt, jos saadaan pidettyä Steelers taas kurissa, niin luultavasti he omasta päästä eivät sitä 4. yritystä lähde pelaamaan. Eli tosi tärkeä kolmas yritys edessä, ja tällä jos saadaan stoppi, niin luultavasti päästään taas hyökkäämään. Ja tällä kertaa pallon pitää itse numero 17, mutta hänet taklataan hienosti. Alkaa nyt Dragonsin puolustus pelata. Taklaa nähdäkseni myöskin Dragonsin puolelta numero 17. Nyt nähdään, pelaako Steelers 4. yrityksen. Näyttäisi, että päättävät siihen, että pelaavat. Heillä on pitkä 9 yardia matkaa. Joten nyt on loistava mahdollisuus Dragonsilla päästä kentälle tuolta läheltä. Ja juoksee itse pallon kanssa numero 39 ja taitaa päästä uusiin yrityksiin myöskin tuolla juoksulla. Kyllä, sillä ikävä kyllä hyvällä juoksulla meidän Dragonsin kannalta nyt tullaan uusiin yrityksiin. Ja heittopelillä haetaan numero 5. Ja tällä kertaa tuo pitkä heittopeli numerolle 5 ei onnistu. Tuossahan jonkinlainen ero nyt tuossa Steelersissa myöskin on, että ensimmäisellä puolella laiturit järjestää nappas nuo pallot kiinni, mutta nyt nuo pitkät heitot on pudonnut Steelersin pelaajilta parilla viime drivilla. Juoksupeli, numero 39 kantaa palloa, pääsee taklauksesta läpi ja juoksee pallon maaliin asti. Siellä nyt vähän vuorotellen päästiin taklausta yrittämään, mutta yksi kerrallaan on vaikea taklata. Joten Steelersille tällä kertaa hyvä onnistuminen hyökkäyspelissä. Hieman siellä sekaannusta Steelersillä, kuka pelaa missäkin. Ja numero 12 näyttää itse pitävän pallo, rimpuilee irti, mutta ei rimpuile enää. Sinne tulee muita Dragons-pelaajia auttamaan ja viimeistelee tuon taklauksen. Lisäpisteyritys siis epäonnistuu. No samalla siinä taitaa myös peliaika päättyä siihen malliin. Pelaajat nappaavat kypäriä pois päästä. Ja Steelersille tämä ottelu, siis ensimmäinen matsi siis päättyi. Lopputulos aivan tarkkaa tietoa, mutta tuolta tulospalvelu.jenkkiputis.fi sen tuloksen varmasti kohta löytänee. Ja lopetellaan mekin tämä ensimmäisen ottelun osalta tämä striimi tällä kertaa tähän ja palataan sitten hieman ennen kello 16 toista ottelua sen ottelun striimin merkeissä
Kiitoksia.